Suomessa vähätellään islamistisen radikalisoitumisen uhkaa, väittää brittiläinen tutkimuslaitos. Radikalisoitumista vastustavan Quilliam-säätiön mukaan muslimiväestön kokoon nähden korkea Irakiin ja Syyriaan lähteneiden suomalaisten määrä johtuu viranomaisten virheistä. Tutkijan mukaan Suomenkin täytyy ryhtyä haastamaan niin ääri-islamistinen saarnaaminen kuin ideologian levitys internetissä. We know about the estimates from Finland, and if you look at that as a percentage per capita, that's probably one of the biggest problem areas in Europe. There seems to be something going on in the Scandinavian countries, and I think it's been the reluctance to actually identify and confront hate preachers, and actually sometimes even think that hate preachers and people who would purvey these messages towards Islamism is normative Islam, which it really isn't.